superhullu, mä en tajua. Ihan superisot terkut kaikille. Jes, me odotetaan, että Tubekon lähtee käyntiin kohta ja jännittää. Mä jännittää sikan. Tää on mun eka Tubekon silleen tubettajana. Vihdoin se on täällä. Jännää. On. Mikä fiilis? Just tultiin. Tuolla on kuulemma kakkuu kohta. Ja ihan sika hyvä fiilis. Hyvät on fiilikset. Se tulee hieno. Hyvä päivä tulossa. Yeah! No, nyt vähän jänskättää kyllä. Vähän ehkä iskee semmonen käsien tärinä kohta. Kyllä mä ainakin ihan iloissani, innoissani. Mä en osaa puhua enää. Huikea fiilis, täällä on vähän kuuma. Vähän kuuma. Ja musta tuntuu, että niinku noillakin taitaa olla tossa eturivissä aika kuuma, koska nää yhdet on aivan littanana tossa lasissa. Mä en tiedä miten ne selvii tossa tällä hetkellä. Naaman jälki jää jäljellä. Vähän jännittää. Kohta ollaan ihan hullu tungos. Jää minuutin päästä ei pääse liikkua enää mihinkään. Mä haluan kertoa nyt teille vitsin. Miska MH. Se sanoo tää aina, tää ei ole enää hauska. Miten menee Tubekon? Täällä on Make 88, tuli vähän tänne bailaa, tuli vähän tänne vloggaa. Ihan hyvät fiilikset. Kone toimii hienosti ja tavaraa hajoaa. Nyt tässä vähän valkataan mitä rikottais ja tytöt tekee muovailuvahasta jotain muita tubettajia ja katsotaan kuinka käy. Mikä meininki? Täällä on vähän nimikirjoituksia. Ciao. Oletko monta kirjoittanut tänään? En ole laskenut, mutta pointti oli sieltä aika paljon. Kiitos. Fiilis ei mitään. Tubekonin eka päivä pikkuhiljaa päätöksessään. Miten tämä meno voi olla tällaista? Tää on ihan hullua. Onko? Tubekon 2016, 5/5. Ekaa kertaa Tubekonissa ja olen nähnyt vasta tämän meidän oman nurkan. Moro täällä ollaan. Superkiva ollut. Ikki esiintyi äsken. Hei, Tomaksen ensimmäinen miitti. Miten meni? Hyvin meni, kiitoksia. Porukkaa riitti. Ja mites Miisan monesko miitti? En tiedä, monesko miitti. Hyvin meni. Päälavalla heitin showt ja... Kyllä, ja yleisöurras. Ihan järjettömän kiireinen päivä takana. Tää perjantai oli oikein hauska päivä. Huominen on vielä jäljellä. On hyvä fiilis ja ootan huomista. Heippa! Ei tässä mitään, päivä 2, tänään on tullut 11 000 ihmistä. Mä en tiedä paljon oli eilen, mutta tänään on niinku tulossa paljon enemmän. Mä etin mun meet and greet -paikkaa ennen kuin porukka pääsee sisään. Kaikki on ihan oh my god. Mulla on niin paljon tekemistä, mä en tiedä minne mun pitää mennä. Kaikki on niinku... Tää on ihan hullua, että noi on tuolla kylmyydessä ja on noin innostuneita. Tulee pitkä, mutta hyvä päivä. Aivan loistava. Pari minuuttia ne iskee sisään. Ne syö meidät elävältä ehkä. Se on ihan odotettava juttu. Ai että. Tää on se iso päivä vielä. 3 kertaa enemmän kuin Niin en suosittele, että sä pidät sitä tolleen, kun sä näytät ihan keittiötä. Älä nyt viitti, tää on uusi display look. Meitsi lähtee tästä kiertelemään ja miittaamaan katsojia ja pyörimään tonne. Meillä on tässä nyt tämmönen All Stars-meininki. Meidän miitti siirrettiin pihalle, koska tuolla oli niin paljon väkeä. Tuolla on ihan jäätävä jono. No niin, let's go. Katsotaan miten on spessumis. No on täällä muutama! Oh my god! Tämmönen pikku miitti! Aika crazy.
hyvät fiilikset, että eilen oli hyvin mielenkiintoinen päivä ja oli jonkin verran aikaa jopa kierrellä täällä näin ja jakaa nimmareita meet and greetin ulkopuolella. Hyvä fiilis. Täällä on hyvä meininki. Tupekaan. Väsymys ei ole käsin kosketeltava. En mä tiedä, nyt oli huono. Sä leikkaat tän. Siis mä en oo ikinä uskonut, kun jengi sanoo, että Tupekon on niin kun, tubettajille niin vuoden kohokohta, niin se oikeesti on. Siis mä oon niin kiertänyt Suomea ympäriinsä, mutta täällä on ollut ikinä koskaan milloinkaan hulluin yleisö. Joten jos sä et tänä vuonna ollut, niin ensi vuonna kannattaa tulla, koska mäkin tuun tänne ensi vuonna ja mä tipun katosta tuohon päälavalle. Hyvä fiilis, kaikki on hyvin. Just se tuli tänne näin kiireessä. Totta kai. Huippufiiliksiä, vähän jännitetään mitä koitetaan, toivotaan koitetaan.